tekniikka on oikein mukavaa silloin, kun se toimii, mutta sitten kun se, se ei enää pelitä, niin sitten rassata. Ja tässä on tämä meidän väkirehun ruokkia, jonka pitäisi jakaa nappulaa ja jauhoa. Mutta kas kummaa, nyt ei lehmän nappulaa sitten tulekaan. Tossa vika. Tässä tästä kierukasta tulee toi piehojen nappula ja noi kaksi on sitten tuota viljaa, mutta toi on nyt se mikä ei. Ensimmäinen kerta on, kun on siellä joku vika, että se ei siellä tule. Vielä ei tiedetä, että mikä tällä kertaa on syynä. Eikö siitä kohta selviä? Se ei pyöri siellä kunnolla. No niin, eihän se kun se vielä muuttunut. Edes painaa sieltä, että ok. Edes sitä. Ja että ok. Joo, sammu. Ja että ei. Hinahtiko? Kyllä se vähän pyöri, siellä rehua niin paljon varmasti. Joo, että se vika, että rehua. Sittenhän se olisi se sama vika, mikä on aikaisemmin. Lootus sai vähän nuukasti, sille jäi vielä nälkä, niin nyt se tuosta ämpäristä haluaa sitten. Kokeile sitten vielä sieltä.
Tässä niin nyt tarvitsee, mitä siellä lukee. Täällä lukee, että maksimikierros aika ylittynyt. Niin, ensin vai sitten. Se kalibroidaan ja... Se heti pysähtyy, se ei yhtään sit pyöritä. Lehmät on nyt sellaisia, että ne mehua pölyttää, kuten näkyy tuolla rättiputken päälläkin on. Ja sitten kun sitä menee tohon, tänne. No, nyt mä tiputin. Ostetaan sama tietysti. Niin tohon. Tuonne säiliö, niin kun se nyt vähän näkyy tuollakin jo. Sitten kun se nyt menee tarpeeksi, niin sitten se menee tuo kierros rukkaan. Olisiko se parempi, että se olisi niin kuin tähän näin? Täytyy hakea tuolta joku petempi rasti, jos lähti täältä pois. Niin. Niin, nyt on pitempi kepu. Tässä olisi nyt ollut menossa niin toi kello 13.30 rehujaako, eli kun mä tänne päivätarkille tulin, niin mä huomasin, että eipä tulekaan lehmälle nappulaa ollenkaan, että pelkkää viljaa vaan. Sitten se tosiaan ilmoittaa tuolla näytöllä liian pitkää kierrosaikaa. Vaatetusta vähentää.
Pitääkö se ottaa nyt tosta sitten irti? Täydyt ottaa, voi helpommin käydä. Siellä on vissiin niin paljon, että se on ainakin tukinnut. Elikkä tollanen kuusiokoloa vain. Saan ton lemmarin siitä. Löystettyä, niin lähtisi toi putki siitä päälle. Sieltä jo vähän tullut. Kuohan siellä on niin. Rehua. Varoos nyt sitten, mä laitan sitä vähän pyörimään. No vartus, mä laitan ton tohon. Nyt voi. Sieltä pitäis tulla. Se pitäis saada sitten jotenkin kasat. Onneksi ei nyt tämän vakavampaa, että ei ainakaan vielä tullut kallista laskua. Se oli ihan täynnä. Tai siis sen verran vajaa, että mitä noille pihan puolen lehmille tuossa oli kerännyt menemään. Lootus on niin tarkkana, niin jos vaikka saisi jotain hyvää. Joku raksu sieltä erehtyisi niin siihen, että pääsisi lipasi.
nyt siellä se yksi joku tulee kiinni. Tämä? Niin. Paimen on niin. Tää oli se. 13 avaineista, jota on tää. Se paimen tarkoittaa sitä, että tästä osasta saa sellaisen pienen tällin. Se on sen takia, että noi eläimet ei tätä konetta ihan murjoi. Kun ne siinä ajan kanssa oppii, että tuolta tulee sitä evästä ja sitten kun ne ei malta varttua, niin ne on sitä tökkimässä, niin vähän säästetään tuota konetta sillä, että se antaisi sitä samalla lailla niin kuin tuolla paimenaidassa, niin sitä pientä tälliä sitten, niin ne uskoo, että se ei parane koskaan. Joo, ei se kyllä yhtään pieneltä tunnu, jos sen itse saa. Sehän tietysti ihan riippuu niin, että kuinka kipuherkkä on. Mutta ei se nyt kuitenkaan kuolettava ole. No eihän olisi lehmää yhtään hengissä niin. Se alkaa olekin. Eiköhän ne nyt siitä sitten olis sitten se mies. Tässä on sitten tää. Tää on se paimen. Nyt se on pois päältä. Pidäs nää pömpeliä vielä. Joo. Vähän se nyt tuntuu joka. Se pitäisi sitten ajaa tänne oikealle kohdalle, eli tälle Maikin ruokinta jäi kesken. Sitten jatketaan ruokinta. Rupes tulemaan. Sitten jukuri saa siinä seuraavaksi. Thank you.
Eiköhän se siitä nyt taas pelitä. Ainakin toistaiseksi.